se on kiva auto niinkö ströökata. Raikaamaan. Se on koko ajan rajoittimella. Meillä oli tankki tänä parafiinia ja vettä ja pumput oli ruosteessa ja... Melko sekoitus. Aika semmonen hyvä miksi. Joo. Terve. Terve. Tomorrow. Erittäin mukava aamu täällä Ruotsin puolella. Joo. Menossa Gaattebiiliin. Ollaan jo hetken, usko tästä 100 kilometriä vielä tuolla Mantorppiin. Vaivalla tultiin siellä yli ja käytiin justiin McDonaldsissa hetki sitten aamupalalla ja nyt täältä Katepiiliin Mantorp Katepiil, auto alas, auton pesu, auton lämpimäksi käyttö. Joo. Sitten oli jotakin kuvausjuttuja oli tieteen radalla. Okei. Olisiko ollut rolling shots? Niinkö? Mä luulen niin. Okei. Aika makke. Joo. Joo, ja Nordkampen on huomenna. Tänään on varmaan, mä uskon, että aika semmonen rento päivä. Joo. Ja huomenna varmaan sitten ihan aamusta alkaa rälläämiset ja Alkaa kaos. Kaos ja se kaos kestää sinne sunnuntaihin, se rauhoittuu siinä sunnuntai-aamusessa. Jos yhtään vanhat merkit pitävät paikkansa. Onko fiilis muuten hyvä? No joo, toki. Tuli tuolta kotipuolesta semmoisia uutisia, että ei paljon naurata. No voiko sä vähän avata sitä? Mä en tiedä. Mä en ehkä... Mitenhän mä avaan? No voihan sitä vähän avata. Ja uusiin tiloihin oltiin murtauduttu. Näin. Niin vaan. Joo. Ja ei voi sanoa, että ei oltu lähdetty niinku pois tyhjin taskuin. Kunnon tilipäivä. Se oli tilipäivä. Että näin. Joo. Voin kuvitella nyt nämä kommentit täällä alhaalla. Joo. Mutta... Vähän Joo, vähän tietenkin se ottaa B-hen, mutta kyllä me ollaan tultu nyt siihen lopputulokseen, että it is what it is. Oh. Että ei voi mitään. Ei voi mitään. Se on jälkiviisaana hyvä olla. Joo. Sitä on tehnyt kaikki toisin. Ja jälkiviisaana niin mehän ei oltais edes tässä reissulla. Niin paljon oltais tehty asioita eri lailla. Siellä nyt mä luulen, että kun video on julki, niin sieltä on Seinäjoelta käynyt jo. En kyllä muista nyt, turvajätkät oisko ollut. Joo. Niin, niittenkaan ollaan diili jo tehty kaikista hälyttimistä ja kulunvalvonnasta ja jne. Niin mä luulen, että tästä kun painat stoppia kamerassa, niin lähtee puhelu sinne, että nyt ajatte Kokkolaan ja menette laittaa ne vehkeet sinne paikalle. Että sanotaan, että sen verran kallis oli tikki. Joo. Että siinä olisi nyt kyllä... No itse asiassa kaikki turvalaitteet ois laittanut tuolla rahalla, mitä lähti. Mutta ei siinä ei se auta muuta kuin, että it is what it is. Se muuten elämä on niinku tip-top. Joo, ei se niinkö, mä sanon, että elämä ei kaadu tähän, että ainoastaan firma kaadu. Joo. Mutta näin, mitäs Joo. Ei muuta. Tää voisi saada vesisateen vielä päälle. Isä oli mennyt leikkaa nurmikkoa ja sanoi, että täällä nyt on menty seinästä läpi. Soitti ja teki vähän inventaariolta, niin näin sieltä merkittävästi puuttuu vehkeitä. Näin se on. Näin se on, ei se oikein auta. Se ei oikein auta mikään. Siellä on joku elämän kovan koulun käynyt maailmanmestari kävässyt siellä ja kyllähän se vähän niinkö syö miestä, mutta katsotaan sitten iloisimmin tunnelmin
kun päästään perille ja Oo. saadaan auto alas ja mennään rällään. Näin. Niin vaan. Kiitos. Moro. Moro. Tiedätkö mitä? No. Nyt on mainoskatko. Onko? Siistiä. Oh, joo, se on Car Vertical. Tuo ei oo hyvä. Eikä? Ei mun mielestä. Meitä laittaa vähän eri keeperiä siihen. Car Vertical, sä saat autohistorian raportin tietoa. Joo. Ja koodi vaikka BSR, No... Black Smoke, Joo, Black Smoke sanoisin. Black Smoke. Joo, 2 pinnan alennusta. kyllä. Esimerkki ajoneuvo. On meillä. Kerrankin sä laitat semmosen auton, jota mä en niinku arvosta. Sulla on melkein tommonen. Tesla Model. Toimitusjohtaja, mä pilaan kaiken. Joka Ei se kerta. tee muuta kuin se pilaa vaan kaiken. Tesla Model S. 16, mulla on tuommoinen, mulla on justiin 16-vuotinen. Tuo on mun auto! Tää on mittarilukema huomenna vahingoittunut pari kertaa. En lähtis tuommoista batteriautoa kyllä ostaa, se on ihan varma. Joo, ei missään nimessä. Tää selviää Car Verticalla, jos on Teslaa ostamassa, niin kato. Se vetää Mersua sivuttaan luisut. Mutta hei, Car Vertical, Gorilla Black Smoke, 2 pinnan alennusta. Metsä lähtee vähän kokeilemaan GT:tä. Mä puhuin sille ruotsia ja se puhui mulle englantia Joo. ja se oli ruotsinkielinen. Oli. Joo. Ei kumpikaan ymmärtänyt mitä toinen sanoi. Ei esitä. Oliko? Oli. No sullahan muistako rötisiä, käkisiä, mitä No on? niin. Tehkää jotain, hyvä kiitos. Se ei saanut ainetta ja nyt varmaan siellä on, en tiedä onko se polttoainesuodatin sitten niin tukossa vai sitten onko joku linja rutussa tai jotain. Tankin päästä tulee ainetta, oli 0,5 litran purkki 3 sekunnissa täys. Mutta se ottaa moottorin päästä auki, niin sieltä tulee vähän ainetta. Joo. Hei, ota suodattimen, kokeillaanko nyt Ota mäelle se patruunan tuolta sieltä ja kokeillaan. Niin. Sitten jos se toimii, niin sitä haetaan suojatin ja läjää ja vetoja. Ei vittis päästää paskaa tonne. Onhan sillä kyllä imusihti tankissa, mutta silti. Mitkä ne on? Onko se AN10 vai AN8? Älä hätäile hirveästi. Äläkin. Eikö se oo? Vaikuttaako se tänne? Mä mietin, että eihän meillä nyt joku linja tuolla tukossa, kun mä vein ronikkeja tuon pohjan täyteen, niin mä ajattelin, että jos mä osuin sinne letkuun. tekstikään, se onkin toisinpäin, että tää saattaa olla niinku väärää suuntaan. Oliko kuin pitkiä? Nostavia. Nostavia, eli yli 80-vuotiaita. Vetoja. Kyllä ne silloin herkästi menee letkun läpi. Sehän kyllä täyttää myös sen reijän. Mulla oli tuo koko se rikkoja aina alla, ja sinne jäi kaikkia letkuja, vaan mä ammuin vaan rätkyllä pohjaan. Joo.
Yksi ainakin otti penkkiin kiinni, kun pitää istua toisella persposkella, kun toiseen ottaa kannikka ruuvinnokka. Joo. Että semmoset ongelmat. Heitellyt mun kypärää. Jos kysyt ihan itsellesi. Tää, siihen ei joku yksi syyllinen. Niin. Mä en Voi oo olla. heittänyt tätä kertaakaan. No oliko Mutta kostia? jos siihen on tullut tuommoinen, niin sä oot jättänyt sen väärään paikkaan. Häh? No se on ollut mulla joka kerta tuolla bussissa. Ei ollut. Bussissa. Ei ollut. Oliko kostiakin pärkölöt päähän? Ei. Mä se oli vesisateessa Kalajoella, kun mä oltiin lähdössä. No niin, lopeta se kuvaaminen. Kun kiusataan vaan. Pitääkö sinne Mantorppiin aina lähteä, kun sillä tulee paha mieli? Ei se mukaan just. Jos... Onhan tämä ihan koko. Se on ihan tukossa. Se on sitä Teemu Pukki sitä ja Teemu Pukki on jalkapallo. Niin se. Kyllä täällä on paskaa niin paljon, että eikä tuosta mene mitään läpi. Eikä mä ihmettelis, jos se on tukossa. Sitä oli sitä paskaa nimittäin täällä tankissa ihan... Oli, joo. Se on kyllä totta. Mutta mistä me löydetään tämmönen? Meillä on se hirviä pötky. Se on täällä jossakin. Onko täällä se Porsche? Tuolla on muuten varaosia. Joo, ne on semmosia, mitä meillä ei tarvi enää. Jos esimerkiksi sä tarvit Mersun laturin. Joo. Nää ei tuu Trodolta valmiiksi modattuna, että sopii kilppureihin, mutta ne voi modata. Joo. Ja Black Smoke 26-koodilla, niin sä saat yli 100 € tilauksiin toimituksen veloituksen. No se on hyvä. Black Smoke 26, Kyllä. trodo.fi. Ja ne vielä tarkistaa, että tuo sopii sun auton. Se kannattaa, siellä on semmonen tarkistuspalvelu. Kun sä lisäät sen ensin ostoskoriin ja sitten sä rupeat maksamaan sitä, niin ne kysyy, että haluatko, että heidän ammattilaiset tarkistaa, että onko se oikeasti oikein. Niin sitten sä klikkaat ruutua siinä ja tulee varmasti oikea osa. Hyvä. Kiitos. Sitten ei tarvitse täältä Pesämäen moottoriradan ympäriltä joka kylältä hakea niitä, kun se on sulla mukana se osa. Aivan. Hyvä. Hyvä. Kävi ajamassa joo ja
siellähän rattaat loppu. Sitten loppuviimein, auto ei loppu. Siis nyt siellä on katudekki. Sailunit. 275 sailunit. Auto toimii. Ei varmaan mitään ihme juttuja. Huomiseksi nyt ainakin, jos näin niin rehellisiä ollaan, niin pitää kasvattaa munat. Niin kuin ajamisen suhteen. Tuommoinen pelleily pitää loppua, että roikutaan 40 metriä händärissä. Joo. Vähän näytä aivan ruotsalaiselta. Ups. Niin pitää ruveta paiskoon se tuonne Pariisiin niin ennen muinoin. Sitä on tullut vanhaksi katoja kankia, niin sitä vaan on niin mukavuuden halun, että vaan otat se käsijarrusta. Eikö se pitää paiskata sitä? Niinku... Toki ei katurengas nyt ole mikään ihan jumal kampe niin siihen touhuun. Niin huomenna semia alle, niin saa vähän kyytiä lisää, niin pääsee sinne Pariisiin. Kun nyt se on vähän semmonen, että se hakkaa vitosella vaan rajoitintavassa. Se on vaan mitään lykät pesää, niin niin. Joo, otetaan huomenna semia alle ja mulla on huomenna radalla ja sitä rataa. Sä ajat Nordkampeni huomenna. Nordkampeni, joo, se on varmaan se oli aika myöhään illalla. Oli. Joo. Muutama treenivedot kerkeä. Joo, kerkeä ja kovastikin, niin, mutta ei se mitään. Niin, nyt bolt checkia pitää ainakin tehdä tonne perään, koska siellä ei oo ihan kaikki. Tuntuuko löysällä? No siellä ei oo kaikki kiinni, se on aivan 100 varma se. Koska löysää kaasua, niin pitää olla hököllä, koska se ampuu johonkin E4 ja sitten kun painaa kaasua, niin se ampuu jokehen päin. Ihan mitä sattuu. Mutta ei muuten, se on kiva auto niinkö ströökata. Joo, aivan. Ei mitään, me mennään vähän läpi ja tehdään tsekki autoa ja Voi olla muuten, että tulee vettä huomenna. ajetaan vesikelillä, ei se mitään. Ei sulla haittaa. Triacein alle vaan. Joo, ei haittaa. Kiitos. Joo, kiitos. Mitä Pahkala sanoo? Ei mitään. Ei mitään, se on niinku... Jääkylmä. Se on jääkylmä. jääkylmä. Se on ruuvannut koko päivä. Joo, se on koko päivä askarrellut. Meillä tosiaan oli tuossa aamusesta oli vähän ongelmia. Hehän ei oo oikein se 3 ja 4 tuhatta kerrosta enempää kestänyt, kun super rötääsee ja railipaineet laski ja muuta ja tippui. Mistä syystä? No sehän on ollut talven niin mun hirsilajossa siellä halakoessa ja naftaliineissa. Eli jos joku ihmettelee mikä on naftaliini, niin se on semmonen vanha riepu, joka on kasteltu polttoöljyllä. Ja meetään sitten päälle. niin kato, se ei ruostu. Niin, ja vanha polttoaineet on ollut tankissa. Ja tukossa. Ja tukossa ja kaikkea vanhoja paskoja mun JCBstä kato lorotettu tankista ja niillä ajettu, niin se oli aivan hirveensä kunnossa no tankissisukset ja kaikki ja pumpu paskana ja no ei kukaan mitään viltteriä, pikkusen näin puhallettiin viltteriä, niin no ei tullut aine läpi. Mutta Engblumin Sebulla tuossa naapurissa, niin sillä oli iso viltteri. Okei. Hirviän kokoinen. Wow, vetikö Suzuki PV? Joo, tuo on PVstä tuo viltteri. Se on varmaan, siinä on kaikkia tavaraa. Joo. Siinä on maailmaa tuossa filtterissä. Ei sit tullut mitään läpi, kun otettiin tuota pumpulta sitten irti kato letku, niin se oli niinkö vanhan miehen pissakaari. Näin tuli. Niin nyt me laitettiin sinne se uusi filtteri, niin sieltä tulee pissiä niinkö Pahkalasta. Se ei oo huono. Ei ole. Joo, niin sehän rupesi heti käymään ja raikaamaan ja se on koko ajan rajoittimella. Joo. Niin laittaa nyt vähän huomenna pitoa, jos nyt on edes kuivaa vähäsen, niin olisi kiva ajaa semillä vähän, että se olisi siellä voiman päällä niin sanotusti, kun nyt se on rajoiteta vasten vaan hakkaa ja niin poispäin. Mutta ei mitään, huomisen. Kyllä. Kiitos.
Kuda. Kuda. Se olisi kauhiameteli. Se olisi seuraavana olisi Breislad. Joo. Ja pojat meni vaihtaa nyt semit alle, me on ajettu vaan tuolla katurenkaalla, niin kokeillaan jos se jaksais mennä semille ja saisi vähän savuakin Joo. aikaiseksi. Joo. Breislad alkaa, kun saadaan renkaat alle, niin varmaan saa Niin lähteä radalle. Sä kävit vänkäriksi Joo. Perkiolle. Joo, Perkki huusi tuolta, että tuu käymään kartanlukijana, niin mä ajattelin, no käydäänpä mielenkiinnossa, niin Suomen mestarin kyytissä. Niin. Oliko Suomen mestarin taso? Ei, se oli ihan paska. Joo. Eihän siellä voi ajaa, koska siellä on niin paljon autoja, keltaista lippua ja savua ja autoja menee miten sattuu. Tulee eestä takaa, vastaan tulee autoja ja ylhäältä ja alhaalta. Ja... No niin. Mutta kyllä se menee se auto. Onko pitoa? On ja kattelin vaan näyttöä, kun siellä oli pitoinen vahingossa vähän niinku unohtu päälle, ei se haitannut mitään. Meni vaan. Se vaan meni. Joo. Ihan kilpa-auto-oloinen. Varmasti. No joo, Breisladdeni kohta. Breislad kohta joo. Men han är på gång. Det drar upp ett hjul, köra. Vi har sett tydligt släpp. Bred linje. Generalen har allt som var aggressiv. Kryper har ingang mitt i. Massevinkel! Massevinkel. Men har en større kurs. Ja da! Dette er strøket. Mini-korrigering der. Kommer inn på massevinkel. Ja, har en litt snap. Vi har en korrigering inn i sving 2. Det där är vad vi kallar överträff, får jag ändå säga. Hører den dreier linjen i Sagan. Stødig linjeåter. Oi, gjør en 360, og der klapper den! Helt stødig! Sånn kan det gjøres! Ja da! Ja da! Ja, det er det vi vil se. En hard vending der. Snapper inn i høyre. Kjører fint, masse attack. Kjører fint. Joo, se pitää... Laitaanko se täppihitsillä? Jotain niissä sekoilua tuolla
yritettiin Mariuksen kanssa ajaa pari ajoa, se ajoi liidin ja mä seissin, niin siellä lopussa joku BMW. En mä tiedä, siinä suoralla sillä karkas lapasesta jotenkin se ne Mariuksen eesä ja se meni, en tiedä, hiekat lensi katoja. Sitten Marius päästä ohi ja mä rupesin löysää, niin mulla oli rattilinkussa vielä, niin se ampui mut sinne sepelille ja mä vaan, että toivottavasti se ei tuu sieltä toiselta puolelta rataa niinkö pien, Joo. kun se meni mihin sattuu se Maria. Joo. No mulla jää splitterit sinne. Onko tuota ekua käytetty irti? Ja tuota enkan kanssa sen tapaksi. Folge på gång. Den var trött. Det är någon som har hängt den där och gått bara. Och här ser vi då
Ja, det är kul att de är på ner någon också. Eftersom vi åker med Sverige. Vi ger dem lite falska förhoppningar. Men också, Rickard, jättestort tack till 3 och 4 som är gamla skillnad. Injektor Removi ASMR. Och vissa som Siis nää on aivan tonne. West Ham, taller people in the back, a little bit shorter in the front. Tää on aivan, onko se naftassa se suutus? Come on in everybody. Reissuuttimet. Kokeilla. Mitä teette? Kokeillaan vaihtaa suuttimia, se vähän käy huonosti Oh. kaasupohjassa. Niin. Kokeillaan taas, kun tuli tuota paskaa tuolla linjassa tosi paljon. Meillä oli tankki täynnä parafiinia ja vettä ja pumput oli ruosteessa ja Melko sekoitus. aika semmonen hyvä miksi. Joo. Niin. Jos se on nyt kulkeutunut tänne suuttimille asti, niin se on vähän semmonen, tiedätkö, huonon kuulonen. Se ei oo niin raikas mitä Ei. Kuulosti vähän niinku, että on niinku yksi pytty pimeänä. Joo, vähän semmonen niinkö... SM Husse on hyvä esimerkki, jos mun pomiehiä on paikalla, niin tietää semmonen, että rötisee. Joo. Haluatko että mä kuvaan sinne? Joo, näetkö sä siellä pikkuksella valoa? No ei. Tämmönen lamppu niin yleensä pitää näkyä. Se on. Kuulemma Se on. heräilee. Ehkä vähän... Jäätävällä syötöllä Pariisiin ja yksi sohva pyörähti eteen ja kaikki mitä mä pystyn tehdä niin täydellä kaasulla ja hiekalle. Mitä? Tuo on se 59 uusi Mä malli. en ajaisi noilla vanteilla yli 40. Taas sama auto. Se det här, det blir ju fan... Ja, tredje försök är gillt då. Vi gör en gång till.